Teemoistana toisena nostan vanhustenhoidon. Pidän erittäin tärkeänä sitä, että yhteiskunnassamme vanhuksia arvostetaan ja päätöksenteossa nimenomaan tulee tämän arvostuksen näkyä. Meidän vanhukset, ikääntyvät ihmiset ansaitsevat tämän arvostuksen ja hyvät palvelut. Ja tähän liittyy erittäin vahvasti kysymys esimerkiksi vanhusten palvelujen kilpailutus. Kilpailutusta ei saa tehdä pelkästään taloudellisten tekijöiden perusteella, vaan erityisesti vanhusten hoitoon liittyvät laatukysymykset on nostettava ykkösasioiksi ja on vahvistettava sitä, että vanhukset itse ja myös heidän omaisensa ja perheensä, heidän toiveensa ja heidän näkemyksensä otetaan huomioon siinä, minkälaisia palveluita heille annetaan. Siis se ei pelkästään niin, että meillä järjestelmä ohjaa tai jotkut tämmöiset tuottajatilaajamallit, vaan nimenomaan, että vanhukset itse, asiakkaat itse saavat vaikuttaa myös siihen valintaan, minkälaista hoitoa he haluavat ja tarvitsevat. Ja tässä yhteydessä erittäin tärkeä kysymys on myös omaishoito, sen vahvistaminen. Omaishoidon tukea tarvitaan enemmän ja omaishoitajien selviytymistä tulee vahvistaa.